Tässä on skemi. DJK2. Se on pipari. Sä katselet syvällä pelissä. Ja sä oot syvällä pelissä. Koska 100% on. Syvällä pelissä. Okei. Freestyle Fellowship. Aika mielenkiintoista läjäystä. Todellakin. Bullies from the block. Vähintäänkin. Bändi, mistä siis myös moni soolo-ura urkeni. Muiden muassa AC Alone. Ehkä niinku isoin. Ehkä isoimpana pienimpänä nimenä siitä. Siitä bändistä. DJ Kiilu, oli vaan se siinä vai mikä se oli? Oli ja Self Jupiteria ja Maikas Nainia ja siellä oli paljon väkeä tossa. Juu. Mielenkiintoista materiaalia, Freestyle Fellowship. Todella akrobaattista, lyyristä sanoa. Paljon tästä semi-hunkeita niin sanottua. En tiedä, mutta mielenkiintoista. Muuta en voi sanoa. Vähintäänkin mielenkiintoista. Nine point. Kyllä, nine point sanoisin. Kyllä. Sitten. Jotain taas. Vähintään. Jotain muuta, vähintäänkin yhtä mielenkiintoista. 100% on parasta hiphopia ja R&Btä, mitä Suomen radiosta voit kuulla. Ja taatusti huonointa läppää. Ja tästä pidetään kiinni. Näistä pidetään kiinni ja jos jossain suunnassa ruvetaan lipsuun, niin sitten meidät voi korvata jollain muilla. Meidän soittaminen ja musiikkitaidolla se perustuu kuitenkin niin kuin siihen, mitä yleisö haluaa, joten me toteutetaan ohjelmassa ihmisten lähtemiä biisitoiveita, ellei ne ole jotain ihan naurettavia. Ei kai. Ja hostina toimii Skemi, eli minä. Ja joka ohjelmassa vierailijana professori Pipari saa yhtä paljon palkkaa kuin hostikin. Aika on vaan vierailija. Kyllä. Tätä hommaa ei todellakaan tehdä rahasta, vaan tää on ihan rakkaudesta, koska näillä palkoilla voi siellä hyvin myös pyörittää burgereita. Joka maanantai Tampereelta autolla Helsinkiin. Ja joka maanantai yö ajetaan sitten takaisin, että tiistaina päästään aamulla töihin. Sitä on vuoden jaksanut, enkä tosiaankaan tiedä kauan mä sitä enää jaksaa. Yle X:ssä 100% ohjelma antaa hiphopia, West Coastin hiphopia nyt teille back to back DJK2 kanssa. Biisiä biisin perään. Kello käy niin lujaa taas, että minuutit tuntuu sekunneilta. Joten DJK2 antaa West Coastin erikoisnamia. Ja lähettäkää sähköpostia, kun käytte katsomassa Yle X:n sivuilla biisilistat, että mitä täällä oikein tapahtuu. Meillä oli West Coast-spesiaali. Soitettiin kaikkea NWA:sta, Raskassia ja AC Alonea ja vaikka Herranjumala Ice Cube ja vaikka mihinkä Tuusorttiin, Tupakkiin, mitä vielä Aistiihin, Safiiriin, Hieroglyphicsiin, täällä Kasuaali, Delli, kaikki. Kaikki yritettiin käydä läpi. 2 tuntia on vähän lyhyt aika kaikkeen semmoiseen, mutta yritetään mahdollisesti ihmisille antaa, että kun puhutaan West Coast hiphopista, niin annettiin kaikki osa-alueet. Gangsterrapin synnyisijoilta mentiin syvimmälle syvimpään peliin, UG, lyriikka, akrobatia, temppuiluihin ja joka ohjelmassa pyritään tekemään sillä lailla. Tota prossaa, parhaimmat hiphop ja R&B-biisit, sekä eksklusiivimmat ja erikoisimmat keikkareportaasit sekä laadukkaimmat, mutta samalla myös huonoimmat juonnot. Huonoimmat vitsit. Haastattelut. Ja parhaimmat pahimmat haastattelut. Jos omistat radioaseman, niin Suomen paras radio-ohjelma voisi olla sinun. Eikä ole paljon. Pitäyksiä otetaan vastaan nyt Yle X:n nettisaitilla palauteosiossa.
eniten tarjoava saa 3 könsikästä. Joista yksi on jopa DJ.